No niin, nyt me ollaan tässä kirkon eteisessä ja täällähän on ne normaalit kamppeet, mitä yleensä on. Eli jalkapuu tietysti semmoisena tärkeimpänä rangaistusmenetelmänä siihen aikaan ei ole ollut. Niitä Vaasan lääninvankila on ollut ainoa, mikä on voitu viedä sitten ja se on tullut yhteiskunnalle kalliiksi. Niin tässä on sitten pistetty istumaan määrättyjä kertoja tämä pahantekijä, joka on yleensä ollut jo sitten suurempi syntinen sillä lailla, että on tehnyt jotain vakavempaa. Hän on istunut tässä, toinen jalka täällä reiässä ja sitten saanut osin menevä kansa tästä, niin saanut jopa sylkeä silmille häntä, kun hän on tehnyt pahaa. Sitten ei ole ottanut rutista vastaan yhtään. Se oli se ne rikokset oli sitten, kun oli määrätyt kerrat istuttu, niin sitten se oli kärsitty silloin selväksi. Tässä vitriinissä on, joka on tuossa vasemmalla puolella minusta katsottuna, niin siellä näette, siellä on muurauskauha, jolla on ilmeisesti tuo viinikellari muurattu. Sitten siellä on mittatikku, kyynärän keppi, onkohan sitten 2 kyynärän keppi. Ja sitten täällä on tämä viinikouru, tuolla joka seinässä on ollut, ja oven lukkosalpa sitten tuolla. Ja jotain muita pieniä osia tuolla. Nämä on löytynyt kaikki tuolta kirkon kivijalan sisäpuolelta tai kivijalan päältä, tai että ne on pistetty sinne muistiksi jäämään jälkipolville. Nyt ne on nostettu täällä restauroinnin yhteydessä, niin tehty tämä oma vitriini niille sitten. No niin, tervetuloa tänne Pyhätön sisätiloihin. Ja olen aina kertonut tästä, aloittanut näillä sanoilla, että me ollaan karun kauniissa kirkossa. Eli täällä ei ole mitään muuta kuin kristillisen kirkon ilmentyvät, ei ole mitään maalauksia tai jotain muutakaan. Se on puhtaasti sillä, että kun ei ole ollut rahaa, niin ei ole sitten pystytty investoimaan taiteeseen. Täällä on, mikä tärkein on, niin tämä risti täällä alttarin päällä, pöydän päällä, joka nyt on kristillisen kirkon symboli. Ja tämä kirkkohan tosiaan on kerran purettu, eli uutta kirkkoa, jota sanotaan uudeksi kirkoksi meillä, rakennettu 1870. Niin on purettu silloin tämä sisusta täältä pois ja viety sinne materiaaliksi, mutta sitä ei ole kuitenkaan käytetty muuta kuin 10 neliötä on tehty sinne jotain urkuparven viereen lattiaan. Muut on käytetty sitten joko myyty huutokaupassa tai poltettu nuotiossa. Rakennusmiehet on tarenneet sitten, kun Marianpäivänä alettiin 1870 rakentaa sitä uutta kirkkoa. Sitten tämä kirkko on myöhemmässä vaiheessa todella restauroitu. Sitä oltiin ostamassa Killikoskelle kirkoksi. C-rakius olisi ostanut sitä Mänttään, mutta sitten ne kuitenkin päätti täällä kyläläiset, että eiköhän taas kerran kerätä tavaraa ja pistetään tänne lattiat ynnä muut ja katot ensimmäisessä vaiheessa. Ja niin aloitettiin talkoita ja kerättiin materiaalit ja tehtiin talkoilla ne lankuiksi kautta laudoiksi ja tehtiin nämä lattiat ensin tänne. Se oli 1925 aloitettiin se homma. 1932 tämä kirkko siunattiin uudelleen käyttöön ja vieläkään ei ollut penniäkään mennyt seurakunnalta rahaa, että kaikki oli tehty ihan selkänahasta kautta metsistä otettu sitten puutavarat. Täällä meidän erämaakirkon eteläsiivessä on tuo mahtavat varjot tuolla, jotka sinne on tullut. Sitä ei ole oikein pystytty selittämään, että miten se on voinut tulla. No tietysti märät vaatteet on tehnyt siihen, mutta kuitenkin oli tai ei, mistä ne on tullut, mutta ne on ihmeet kuitenkin siellä. Me on haluttu Pihlajavedellä pitää sitä niin, että siellä on ne kirkonrakentajien varjot. Tuolla unilukkari istunut tuolla nurkassa, jolla oli semmoinen pitkä keppi, jolla hän kävi herättämässä sakkia, ne rupesi kuorsaamaan liikaa, ettei papin puhe enää kuulunut ylitte. Siinä edessä on häpeä penkki. Siinä on ollut
pienempiä rikollisia. Siinä on ollut haureuden harjoittajia ynnä muita sitten semmoisia. Ja on semmoisiakin, jotka ei ole kirkossa käynyt, ja sitten kun on tullut tänne, niin on joutunut tuohon, että nyt useimmin täällä käymään. Eli se on tuonne kirkon keskiristille pistetty, ja siinä se on kansan edessä nähtävänä sitten. Mitkä täällä nämä kruunut on, kattokruunut, ne ei toki ole enää alkuperäisiä, niille on sattunut kaikennäköisiä haavereita matkan varrella. Eli se on silloin, kun tämä on ollut tyhjänäkin, niin silloinkin ne on kärsinyt vaurioita sen aikaisesti. Mutta nyt tämä kirkko kuitenkin on käytössä ja on hyvin katettuna, hyvin oiottuna. Tämä on toiset, mitä sitten nyt tulee 200 vuotta vähän päälle, niin vielä varmaan käytössä edelleenkin.